Sutohokin pitää pelikunnossa Terveystalo. Jonas Toivonen vasta Hannu Kuru. Kumpikin sentteri siinä hieman varastaa, joten näin kumpaakaan sitä ei tarvitse vaihtaa. Kuru lopulta tämän aloituksen voittaa. Kiekko tuntomaalin taakse Niko Lehto. Kärppä taustainen Lehto lähtee nopealla avaamaan vasemmalle laidalle. Henri Ruotsalainen pelaa eteenpäin. Hannu Kuru tulee alueelle, hakee siihen poikittaa syöttöä keskustaan, mutta ei onnistu tämä kiekko. Tuohilammelle viivaroissa ampuu hyvän kuudin. Sitä on ohjaari, mutta Moisio ei saa sitä ohjattua kohti maalia. Moisio saa kuitenkin kiekko itselleen. Kappale maalin takana Kai Lehtinen tulee hyvin tilanteeseen. Henri Ruotsalainen peilaa häntä tässä pois. Näin myöskin paine Lehtiseen saadaan ja kiekko pelataan takaisin syvään. Siellä Tiilikainen vastaa Moisio. Moisio taklaa ohi Tiilikaisesta ja näin Tiilikainen saa siinä pelin rauhoitettua. Ja hyvä vaihto. Hyvä vaihto tältä ketjulta ja loistavasti Kuru hakee poikittaissyötöllä maalin edestä Moisiota, mutta viime hetkellä siihen pääsee Tiilikainen väliin ja näin Tuton avausmaali jää syntymättä. Sapko lähtee seuraavaan hyökkäystä tuomaan Niemimaata. Tavoitellaan punaviivan päätä, mutta ei saa Sapko-ikoni tätä kiekkoa haltuunsa. Näin Tuton Eppa roikun keskialueelle. Tuukka Pulliainen ei tähän kiekkoon ehdi ja näin Kaapo Kähkösen maalin taakse jälleen kiekko pelataan. Kähkönen pelaa eteenpäin. Hyvin Niklas Huovila ottaa rännistä tämän kiekon kiinni. Niemimaa takaisin Huovila. Huovila pyörii nyt siellä hyökkäysalueen kulmassa. Löytääkö sitten vielä rystysyötöllään Niemimaan? Ei löydä, vaan kiekko pelataan Hyväriselle taakse. Hyvärinen syvään. Niemimaa on siellä. Niemimaakin on iso. 193 senttinen vahva pelaaja. Hyvin vaikea pideltävä. Kiekko Mika Hyvärisellä, hyvä heitto pienestä kulmasta kohti Kähkösen maalia. Nyt siellä on paha rebound, mutta erittäin hyvin. Siellä on 4 pelaajaa slotissa ja näin ollen siitä ei laukaisutilaa yksinkertaisesti löydy. Tuukka ottaa kiekon. Keinänne löytyy sinisen taskusta. Plätty maalin eteen. Päränne parystyllä, mutta nyt ottaa Leskinen. Hyvän torjunnan sinne oli. Siinä oli Tuukka takan tolpilla. Ihme, ettei lähtenyt Leskinen tätä haistelemaan, sillä mikäli Pärssisen syöttö, sitähän Pärä siinä koitti. Näytti syöttöä, että antaa kiekon tyhjiin Pulliaiselle, mutta Leskinen oli jähmettynyt tolppiensa välein eikä liikkunut sieltä. Ytä minnekään, kun nyt tulee Ville Aakre ja nyt ottaa sitten Leskinen loistavan torjunnan. Hyvä matala kuti hanska puolelle. Nyt kaksi loistavaa maalipaikkaa 20 sekunnin sisään Tutolta. Ensimmäisen loi Pärssinen, toisen loi S-laina Ville Aakre, kun nyt sitten ampuu Lehtinen sillä pikku ranteella. Voi hypyhät yssykät, mikä pommi lähtee Oskari Lehtiseltä takayläkulmaa. Siinä menee hetki, että Antti Leskinen ymmärtää, mikä se oli. Se oli Oskari Lehtisen kauden 6. maali. 10. tehopiste jo nuorelle Lehtiselle. Ja kyllä tuo rannan laukaus on kohtalaisen pysäyttävä. Siihen ei oikein muuta voi sanoa. Minuutti 34 sekuntia. Tutolla tätä ensimmäistä ylivoimaa jäljellä. Maa ja Pulliainen aloitukseen vastakkain. Pulliainen voittaa tämän. Kiekko tulee viivaan ja näin Keinänen ampuu aivan takayläkulmaan. Siinä tekee Timo Pärssinen loistavaa maskia. Liikkuva maski menee Leskisen edestä ja aivan takavinttiin. Tämä Aki Keinäsen kiekko sitten loppujen lopuksi suhahtaa. Ei voi kyllä laittaa mitään myöskään tässä maalissa veskarin piikkiin muuta kuin sen, että hän on syntynyt vähän turhan pieneksi. Similän kokoinen totemipaalu olisi saattanut tuonkin kiekon pysäyttää, mutta ei 175 senttinen Antti Leskinen. Pulliaisen kenttä jäällä, Pekka Niemimaan kenttää vastaan. Niemimaalla siis Hyvärinen ja Huovila tänään laita hyökkäjinä. Pulliainen onnistuu tämän hyökkäysaloituksen voittamaan. Kristian Tuohilan piirtoa viivasta kiekkoon pelaa sen eteenpäin. Tilikainen ensimmäiseksi alle. Näin löytyy laidalta, oikealta laidalta. Niklas Huovila, joka sutii kiekon eteenpäin, tulee jälleen suoraan Tutopakelle ja näin Tuto kaikessa rauhassa saa omalla alueellaan hyökkäykseen lähtöä viritellä. Pärssinen pelaa takaisin Kristian Tuohilammelle. Tuohilampi keskustaan Pulliainen. Pulliainen vasemmalle laidalle Pärssiselle, joka risti pistää kulmaan Aki Keinänen. Tiilikainen iskee Keinäseen kiinni, Pekka Niemimaa menettää kiekon maalisen takana, mutta Keinänen ei tähän väliin pääse. Mika Hyvärinen saa oman sinivivon päällä, kiekko lähtee nopealla nostamaan. Ajaa vasenta laittaa sisään Tutoalueelle, pikku neppi eteen Kai Lehtiseltä, hyvä kääntö maalin eteen, mutta Niemimaa on muutaman askeleen myöhässä. Lehtinen maalin kulmalla, Tuohilampi taklaa hänet tästä irti, kiekko Tutomaalin takana, Pekka Niemimaa ja Tuukka Pulliainen kamppailevat siellä. Ja näin Aki Keinänen pyrkii sutimaan kiekkoa keskialueen puolelle. Loppujen lopuksi se pomppii Tutomaalin taakse Tuukka Pulliaiselle. Pulliainen heittää pitkää syöttöä sinne hyökkäys siniselle. Se tulee Nikke Kettukankaan luistimiin. Nyt tulee Köykkä Luopa alueelle. Lähtee ampumaan ranteella Hidenin mailasta kiekko Tutomaalin taakse. Ja Forsström ja Hiden pelaa eteenpäin. Pärssinen on siellä. Ja Pärssisen lavan alta kiekko kuitenkin karkaa. Mörsky ei saa syöttöä haltuunsa. Näin Linke pelaa eteenpäin ja Tuto lähtee siitä
seuraavaa hyökkäystään nostamaan. Pärssinen pelaa maalin taitse, Sulin ei lähde tähän kiekkoon, Köykkäluoppa menettää, Pärssinen lähtee vaihtoon ja Niiro Sulin saa rauhallisesti lähteä seuraava hyökkäystä käynnistämään. Keskustaan Köykkäluoppa, mies lyö kiekon päätyyn ensimmäiseksi pelin alle Hideen. Hideen pelaa eteenpäin, Forsström pitää hyvin laidan ja saa kiekon pelattua alueella. Ville Ahlgren kuitenkin tulee miehen kiinni, karvaa kiekon omille ja näin. Tuto pääsee pelivälineeseen kiinni, Ville Ahlgren hyvällä jalalla alueelle. Topi Taavitsainen takalaidalla, mutta ei saa Taavitsainen syöttää, kun on haltuus toisen Virkillä. Paikka ampua, Virkki myöskin ampuu ja ai minkä maalin Virkki niittaa! Kaukaa se lähtee, mutta kun siellä on kääpiöveskari maalissa, niin olkapään yli se kuitenkin menee Virkiltä. Todella, todella kaunis maali. Se on Anssi Virkille toinen tehopiste tähän otteluun. Kauden 5. tehopiste, ensimmäinen maali, joten erittäin hienoa, että tutokapteeni Virkki myöskin saa maalitilinsä auki tälle kaudelle. 1+4 siis Anssi Virkin tehot.